Juha Hurme, teatterin tekijä ja kirjailija. Samuli Paulaharju on sillä tavalla mulle todella läheinen tyyppi, että hänhän oli oikeasti Oulun kuuromykkien koulukäsityön opettaja. Ja sitten suuresta intohimosta itse oppineena keiti itsensä niin kuin Suomen johtavaksi kansatieteilijäksi ja vielä edelleenkin hyvän kirjallisuuden ystävänä. Pystyin tämmöiseen sanataiteelliseen huippusuoritukseen, mikä tää Tunturien yöpuolta on. Ja siinä on jotenkin jotain mulle tosi läheistä ja kunnioitettavaa, että hän niin kuin tämmöisellä niin kuin omalla uutteruudella ilman mitään ulkoisia titteleitä tai akateemisia niin kuin suoritusmerkkejä teki aivan huikean uran sekä kansantieteellinen että sanataiteilijan. Paulaharju liittyy Pallakseen vähintäänkin sillä tavalla, että yksi hänen novelleistaan, tämä operaatio Paulaharjun tämänkesäinen Onnen lammas-niminen teksti, joka me ollaan dramatisoitu pienoisnäytelmäksi, sijoittuu juuri tähän Ounistunturien ja Rautuvaaran lähimaastoihin. Mutta tavallaan niin kuin Paulaharju liittyy kaikkiin Lapin kohteisiin, koska hän partioi kansatieteilijänä läpi oikeastaan koko tämän nyky-Suomenkin rajoihin mahtuvan Lapinmaan, mutta ylitti myös ne rajat käymällä aina tuolla Jäämeren puolella, Norjan Lapilla ja myöskin niin kuin Kolttasaamen puolella tuolla idässä. Että niin, ei oikeastaan ole sellaista niin kuin paikkakuntaa Lapissa, mihin Samuli Paulaharju ei liittyisi. Tässä mun teatterin tekemisessä luonnonosuus on sillä tavalla itsestään selvästi ykkönen ja johtava, että se on vaan meidän ihmisten elämää määräävä realiteetti. Vaikka meistä ymmärrettäisikään, niin me ollaan osa luontoa ja meidän ihmisluontommekin on osa luontoa. Ja tässä nykymaailmassa tämä on aivan polttava kysymys, että me ymmärretään jotenkin, miten ton luonnon kanssa pitää operoida. Ensi vuonna 2015, tässä operaatio Paulaharjun toisessa vaiheessa, viisivaiheisen suunnitelman alkutaipaleella vielä, tämä projekti siirretään tuonne Lemmenjoen maisemiin, Ravadaskönkään hyvin karuihin luonnon muotoihin. Ja siellä tulee varmaan poliittisin teos käsittelyyn, nimittäin Paulaharjun novelli Rikkaan Hannun aarre on kyllä aivan 100-prosenttinen symboli näille hyvin tai monesti ajattelemattomille ja lyhytnäköisille kaivoshankkeille. Ja siellä varmaan niin kuin tässä sarjassa mennään lähimmäksi semmoista niin kuin puolipoliittista satiiria siitä, että minkälainen rangaistus seuraa siitä, jos niin kuin liian äkkinäisesti lähdetään seurauksista piittaamatta ryöstämään jotakin luonnon aarteita, oli sitten mineraalit tai kasvava metsä tai mikä ikinä.